mun eka video tänne. Ja mulla on jo niinku pieni ostoslista, koska kun mä tulen niinku sieltä pois, niin mä en niinku ottanut mitä mä tarvitsen. Niin. Joo. Mutta kiitos kun tulit seuraamaan mun päivää. Tämmöset Verovarasta ostetut housut. Tosi tämmöset minun mielestä. Ja sitten tää on parhaan juttu, kun näissä pultuissa on. Koska mulla aina jää pultut niinku silleen, että sinne se menee mun kantapään, niinku, tai siis jalan pohjaan ja sitten niinku kengän pohjaan itse asiassa, niin sitten se niinku menee likaiseksi. Tai sitten se niinku repee ja siihen tulee semmonen juttu. Joo, niin nämä on hyvät paita. Mulla on tämmönen tämmöstä ostettu Ariana Grande huppari. Vetoketjuhuppari täällä on. Tosi hieno kuva takanakin. Nyt mä sain koettua ihan tää koko päälle. Ja nyt mä menen Miikkoon. Nyt mä sain mun meikki valmiiksi. Ja hiukset. On lähetty. Joo. Ja me ollaan nyt jossain, eikä alussa vielä, ettei vielä olla ainakaan perillä. Me ollaan nyt täällä keskisellä. Me mennään kattoo mulle meikkipantaus. Me mennään kattoo yhtä toneria Lumenen. Joo, mitkä fiilikset? Hyvät. Nyt me katsotaan toneria. No sitä ei oo täällä. Tää on oikeesti fuskausta. Mä ostan ehkä... Oh, siellä on. Hän on haipeissa. Hän haluaa haistaa. Se haisee ihanalta. Oikeesti. Mä haluan tämän, niin mä oikeesti ostan tän. Ostakaa tää. Tää on niin hyvä. Mut katsotaan näitä uusi packaging. Tultiin käymässä täällä joulupaikassa, mikä tää on. Meillä on jo kärryssä, mulla on tää SSCn toner. Se halusta niin kovasti. Se haisi niin hyvälle ja me haistaa ihan hajuvedeltä. Joo. Mut nyt me mennään mun paapan luoksi, koska me ollaan mummo ja paapan kotolla. Niin me mennään kattoo mulle panssarilasia ja puhelimenkuoria. Nyt me ollaan syömässä. Joo, meillä on melkein, silloin, mitä sulla on? Viirrypäitä, ranskalaisia, sitten nuketteja ja nakkeja. Joo, ja mulla on niinku sama. Nam nam. Ost est. Yksi tuota. Ostin keskisen normalistamisen puuterin. Joo. Mä ostin keskiseltä tai sieltä tavarapuotista. Vähän rokikarvoissa. Tän meikkipannan. Tää on oikeesti aika söpö. Joo, ostin tän. Joo, sit mä ostin normaalista sisällä niin näitä Pimple patches, eli näppylastareita. Mä ostin Garnierin tän maskin. Mulla on tämmönen yksi tuolla myös, jos mä voin laittaa tohon kuvan. Niin tämmönen. Joo, sit mä ostin normaalista taas tämmösen työn. Tää mä ostin normaalista pampuloita. Sitten normaalista tää Revolutionin concealer. Mä ostin myös Revolutionin concealerin, koska mun nama ei loppu. Mun väri on C6. Ja ton väri oli joku... Tää on C4. Joo. Näin tämmösiä. Sun vuoro. Sitten tää mun vika-ostos, tää on niinku ihan sieltä niinku keskiseltä. Niin tää Sol Janeiro haju, sit tää uusi
Tää on niin hyvä. Mä ostin Normalista tän Temmei Matte Fixer Setting Spray, joka on tollakin. Eiks sulla tämä? Joo. Joo. Sitten mä ostin Normalista Garnierin hiusoilin. Mun piti ostaa. Siinä oli niinku mun joitain normal-ostoksia. Ostin tän Essenceen tonerin. Tää on tosi hyvälle haisee. Tästä voisi tehdä kyllä Sol de Janeron hajuvedenkin. Me vähän silleen oltiin. Sitten mä ostin Milka valkosuklaa. Missä se mun toinen? No, sit mä ostin Mr. Beast suklaa, jossa luki Original Chocolate, ja se ei edes ollut. That's fuskaus. Joo, siinä on mun ostokset. Mä ostin, tai no siis mun mumma osti, koska se ei halunnut, että mä ostan. Niin, tämmönen paita. 5 € oli Summer Vibes. Tosi söpö. Mut joo, siinä oli meidän ostokset ja kiitos kun katsoit videon ja joo, moikka!